Mara mara, nyt saavuttiin tänne hotelli Hirveen. Hirvi, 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 hirviä. Meillä on pizzaa. Tommi, mikä pössis? Oliko vähän pitkä ajomatka? Ei se ollut mikään. Ei se ollut paka mikään. Vähän tuli lunta ja kuuraa ja mitä kaikkea, mutta selvittiin kuitenkin paikan päälle ja huomenna jotain kuvausjuttuja. Mitäs me? Paperitehtaille kuvaamaan. Paperitehtaille kuvaamaan. Mikäs linssi siinä? A7R2. Joo. Ja sitten 16-35 nelosaukolla ja sitten vakaaja siinäkin. Täällä on 6D. Mä en tiedä. Justi tässähän voisi sitten vaikka pitää. Jos mä vien tuota A7 tuota Sonya, että siinä pövii se kiinni, niin. Tällähän voi kuota sitten, sä voit kuota vaikka tällä videota. Ja näin illan päätteeksi me käytiin vielä vähän kalustoa läpi huomista kuvauskeikkaa varten. Ja sitten ei muuta kuin pehkuihin. Hyvää huomenta. Aamulla oli kello 7 herätys. Siitä vaan aamutoimia suorittamaan sekä aamupalaa naamariin. Sitten roudataan kalustoa autolle ja siirrytään kuvauskohteeseen. Täältä kuvausreissulta mulla on hieman rajatusti kuvausmateriaalia, koska kuvataan tällaisella tehdasalueella, joten on hyvin tarkkaa, mitä siellä saa kuvata sekä julkaista. Mutta meitä kohdeltiin itse tosi hyvin, saatiin tällaiset hienot turva-asutkin yllemme, niin kuin protokollaan kuuluu. Nyt ollaan täällä vähän kuvailemassa Tommin kanssa. Sulla on tommonen kiva kimbaali siinä. Se on aika pähe. Häh? Onko se kimbaali vai miksikö se lasketaan? On se. On se. Näetkö sä, näytäpä tuo mun hieno systeemi, kun mä pistin möviin. Ai kato. Mövitelineitä mun reppuun, niin mitä käteen. Se on. Se toimii. No täällä ollaan vähän kuvailtu haastatteluja ja kuvituskuvaa ja mukavaa on ollut. Ei kun ei, seuraavaan paikkaan. Yes. Ja Äänekoskelta matka jatkuu kohti Vantaata. Näin hyvin hoidetun työpäivän jälkeen kysymys kuuluukin, ehdimmekö illaksi perille katsomaan Suomen ja Slovenian välisen jääkiekko MM-ottelun. Muistuttaa kellosta kuvaa, että muistaisit paljon kello oli. Niinpä. Ja uskomatonta, kello on taas tänään yhtä paljon kuin eilen tähän aikaan. Mut hyvin ehittiin lätkäpeliin. Ja seuraava yö vietettiin Tommin Hiutale ja Airiasin yhtiökumppanin sekä hyvän ystävän Juhan luona. Ja tietysti sinä piti testailla vähän myös uusia leluja. On vähän helpompi operaatio näytön kanssa. Että tuolta täältä näytöstä ryhtää no kuikuilla. On kyllä. Se on se niinkö... Niinkö, että kyllä se... Jos vertaa Small HD, niin on nyt on niinku mihin. Joo. Ja sitten se lätkäpeli. Suomi voitti onnellisesti 5-2, joten sitten unten maille ja 6 aamulla herätys ja pystyy. Sitten roudasta kehiin toukokuiseen pakkas aamuun ja ei muuta kuin matkaan kuvauspaikalle. Tämän päivän agendassa on tehdä ainoastaan haastatteluja, mutta koska kuvaamme toimistotiloissa, on suurena haasteena saada tila näyttämään mielenkiintoiselta. Onneksi saavuimme perille ajoissa ja täten meillä jäi aikaa leikkiä sisustussuunnittelijoita. Kuvaukset itsessään sujuvat erittäin hyvin, joten nyt on aika palata takaisin majapaikkaan käymään läpi materiaaleja. Tultiin kuvauskeikalta. Kaikki meni hyvin. Nyt alkaa materiaalin loggaus. Mikä pössis? Hyvä pössis. Noniin. Ja mä alan miksi tätä kutsutaan? Litteroinniksi. Litteroin haastattelu. Haastatteluja. Mitäs sä teet? Mä yritän löytää äänelle naamani, niin naamalle äänet. Kyllä, synkkaus on. Ja järjestää seuraavaa reissua. Noniin, näillä mennään. Mitä täällä tapahtuu? Hyvää joulua, Tommi. Kiitos. Eikö sulla ole mitään joululahjaa mulle? No en mä nyt ehtinyt tällä varoitusajalla. No, et säkään sitä sanoa. Oi hississä, moi. Tää on vähän ahasta. Tiedätkö sä tuonne tappituntumalla, tiedätkö sä mitä se tarkoittaa? Oi, nyt mä tiedän!
Loppuilta meni sitten poikien kanssa rupatellessa ja meillä oli sen verran hauskaa, että ajantajukin katos, joten siinä meinas tulla pikkasen kiire, kun mun piti heittää tonne juna-asemalle, piti mennä Vantaalta tonne Tikkurilaan, mutta onneksi sinnekin ehittiin ajoissa. Ja loppu hyvin, kaikki hyvin. Joo. Meinkö me tosta rappusia ylös? Liukuportaat ylös. Yes. Kiitoksia Tommi ja kiitoksia Juha. Olit hieno renki ja isäntä. Palaillaan. Soitellaan. Mä soitan sulle. Yes. Moro moro. Oh yes, juna ei ois vielä tullut. Hyvin ehdin sinne, jotenkään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos Tommi. Kiitos Juha. Kattellaan ensi kerralla ja kattellaan syssymmällään.